Melkoinen yllätys 25. lokakuuta 2025. Tää kun otti ylös, niin ei kyllä ensimmäistäkään, vaikka käsillä kouraili, niin maartisokan alkua ollut. Että juuret on kyllä. Nämä voi istuttaa ehkä muualle, mutta turha näitä on tässä kasvattaa pensasmustikoiden marjasatoa pienentämässä. Että aina emme nappi. Ollaan yhteyksissä menestyksekkäämmissä projekteissa, mutta tulipahan otettua semmoset pois sitten, joilla ei näköjään ole käyttötarkoitustaan, tavoitettaan tavoittelevaa, toteutuvaa maartisokka mukuloita. Ajattelin, että sais tästä talteen, mutta eipä hän kasva sitten jatkossa. Poistettu on. Ollaan käytettävissä erilaisten kohopenkkien teoissa ja pihapuiden kaadoissa ja pensasaitojen leikkauksissa ja pihakasvien istutuksissa ja erilaisissa kuljetuksissa, kaatopaikkakuljetuksista alkaa. Nyt tämmöinen sateinen päivä päättyy siihen, että siirretään vaan nämä pois. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu@gmail.com. Aina ei voi voittaa. Pitää olla piip, jotta voi voittaa, kuten leikkaukset markkinoinnissa aikana. Se on moro.